Morsian on puettu huntuun, pinta on saanut uuden maalin ja etuikkunat on kuosissa. Siinä juman keuta äijä raapusti rimetalleen ja nyt lähtee hutikka maailmalle. Rohkeata porukkaa tuli hakemaan hutikkaa pois. Mahtavaa. Oli ihan hyvää vaikka lähettiin. Me ei olla tänään vedes online. Mä luulen, että Karri. Vähänpä nyt vielä vittu, mutta se vielä kiinni. Vähän enemmän lähekkäin kuin meitä. Joo, täällä on tonttitilakortti. Täällä on naapurina 10 No, meillä on nyt kuitenkin aika lähellä, mutta vähän hehtaari kuitenkin pitää. No niin, tällaiseen tää nyt sitten hutikka vaihtuu, että ainakin ilmeisesti kulkee. Ja tässä on onnellinen tai sitten vähintäänkin hämmentynyt ostaja, joka sitten on hutikan uusi omistaja. Ei muuta kuin onne. Oos tähän sommaa.